Kuuluuko? Täällä on tämmönen vihreäpaitainen tyyppi. No mitä sitten? No se käy tarkistamassa kasvisten laadun ihan alvariinsa tyyliin koko ajan. Mä oon ihan poikki. Säästä hinnasta, älä laadusta. Daddy, sen tuu. Not here, Daddy. Come on. Täysin uusi Skoda Enyaq Coupe iV. Tervetuloa tutustumaan lähimmälle Skoda jälleenmyyjällesi. Puolisa luulee, että mä oon just nyt kaupassa. Oikeesti mä oon käynyt jo vuoden pelaamassa padeli. Bandeja! Vamos. Mä teen tilauksen ennakkoon ja Tiina tuo kaiken tähän valmiiksi parkikselle. Hola, Tiina. Moi. Marciano, sä sait nää tomaatit. On se vaan kiva, kun voi käydä kaupassa käymättä kaupassa. Ensi tiistaina sinä, minä ja padel. Vamos. Vamos, vamos. Koo, jotta kaupassa olisi kiva käydä. Are you listening? Damn.